Terve kaikki katsojat. 80 tilaajaa. No joo. Ei okay. Vitsi. Sama. No niin. Täällä on siis vähän häkkereitä ollut ja. Joo. Sen takia ei tullut nyt The Wallsia, kun jotkut hakkas. Okei. Okay. Mitä tää rakennetaan? Joo, no niin. No niin, rakennetaan tässä nyt jotain. Joo. Mä teen talo. Taas on. Kattokaa mitkä jotkut. Nice. Siis mitä täällä jotkut tekee? Joku jääskä. Hitlerin merkki. Ja mun bedrock-talo. Ei oikeesti. Joo, tottakai penikset pitää rakentaa. Joo, ihan aina. Always. Mä teen taas sen Jonin täällä. Viime rakennus. Mulla on hauskaa. Niilläpä. 100 kieli trollaa. Don't troll. Okei, mitä täällä rakennetaan? Prokylä. Hei. Okei, ehkä mäkin rakennan jotain sitten. Miten tää, onks tää niinku ihan kilpailu vai? Yes. Eeppisi rakennelma voittaa, mä häviän. Rakennelman tyylistähän ei oo sit mitään sanottu. Voittaako mun Cookie Monster, jos mä teen sen? Joku voittaa kuitenkin jollain peniksellä. Oikeesti, mikä tää nyt on? Vertipuja, mitä sä oot tehnyt? Onks tää tämmönen kenguru? Kenguru! Juu, kenguru se on. Täydellinen kenguru. Aina kenguru. Yes. Always. Always ultra. Eiku. Joku nyt mä tein väärin. Mulla on hauskaa. Ei! Kyllä. Me pois sieltä häiristä. Kuka on gamer 5555? En tiedä. No se ei tuu mitään X-mia. Pois! Mua häiritää! Ei! Äiti! Ei! Go away! Siinä on sulle. Nää! XXX. Hei, toi on jo rumaa kielen käyttöä. No, tai kirjoitti niin. No mua naiseliivos. Jää joku mitä vitsi täällä oli joku gamer 555? Joo. Salama, minkä sä oot täällä oikein tehnyt? Mitä siellä on? Älä riko! Tää on hienoo! Kattokaa nyt näitä. Oottakaa, mä oon tosi hyvä tekee tuo jutun. Kuinka kauan tässä on aikaa? En
En mä tiedä. 10 minuuttia. 10! On tässä nyt paljon enemmän oltava, hei. Mä en saatte tästä ikinä valmiiksi, jos 10 minuutissa. Pitäis saada. Minkäinen hetki. Keskityöllä häirit. Niin mäkin. No, sä puhut koko ajan. XD. Heee. Mitä? This is going to be so beautiful. Tosi väärä kenttä. Tekee suut mitä? Daft. Daft Punk. Kuitenkin se on joku penis. Ei saa kattoo kun muut rakentaa. Onks te nyt siin? Se pakostakin näkee jos kääntyy vähän niin kaikki näkee mitä on rakennettu. LOL! Ah, save. Mä menin kerta. Onpa lagi. Mitä? Lagi äsken vähän. Ei ainakaan mulla. Ei mullakaan. Tuohon tulee se korvat. Ei ja HXD, kuka se on? Donno. Vähän nyt mä menin sekaisin, kun mun piikko katsoi tuli skype juttu. God damn it. Nyt sä redstone edut tossa. Kiitos kuka ikinä lähettikään. It's so beautiful. Ja tos... Joo, tää on tosi beautiful. Joo, mä tiedän. Muu mitä saada näistä vaan liikkuvat. Huo, mitä... Mä pitää laittaa ruskealla. Älä se dirtti oli olemassa. Okei, joku laittaa päivä. Aa. Noin. Kiitos. Mitä hemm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 m
Joku on laittanut penis tänne. Kuka? Kukahan? Mikä tää? Onks se kissa? Ei taas! Mä pois täältä. Häivyn. Mitä tekee? Sehän olen minä. Oota, mä nyt teen noista liikkuvat. Ei ole ruma. Yes. Hei, miten se et? Se tavallinen maha. Tohon vielä. Ei ole ruma. Tollanen. Oota. It's so beautiful. Osi. Mitä mä saan tästä? Mä oon aina joka itse asiassa yrittää rakentaakin jotain. Jotain hienoa vai? Jotain. Onko se tarkoitus tässä, tiesit sä? Ähä? Onko se mielestä tarkoitus tässä rakentaa jotain hienoa? Piti rakentaa jotain eeppistä. Ai ei. Nyan kättiä? En. No he. Teen. Sä arvelaisit, god damn it, mä vihaan sun. Mitä tapahtuu? Jollakulla lentää mälli täällä. Kuka tekee ja mitä? Joo! Lexona on vähän XD. Siis oikeestaan kaikki tekee. Halli Vuoren! Sun pitää tulla... No... Sano...
Alli Vuoren! Miks Ephorial kikatti? Spermatoivia. Te näistä liikkuvat. Älä sano, että tästä tulee. Kenen tää on? Mikä? Kun? Tämän sun. Tarkoitus olla Joni. Kenen tää? Hei, missä on karvat? Älä sano, että mun... Tästä tulee taas liian isoa. Hei, sun pitää laittaa dead busheja mulle karvoiksi tänne näin. Tänne näin. Tänne näin. Tänne näin. Koska mulla on karvat. En mä sulla? Hei, ei tommosii. Karvoja. Tää menee jaa. No niin, mä teen jotain hienoa. Jollain on hauskaa. Omaa kivaa vähän. Redstone repeateri. Ding. Ding. Saanko mä tän vielä ees? En täs varmaan ihan mikään mestari. Noni. Taks noin jotain. Ja mitä tää dirtii takas. Let's build something epic. Epic. Ei noi liikku väärin aikoihin. Pystyykö tätä ihmeen Jonia siirtämään mitenkään? Jonia siirtämään. Niin, tota teosta. Pystyykö? No nyt on tää mahtava. Joo. Aina sitten... Salla ei siellä! Kuka trollaa? Kuka tuli trollaamaan? Joku trollaa täällä. Kuka on näkymätön? Niin mä en oo OP voi... Pertti poju, vähän siisti! No se ei tuu ikinä valmiiksi, kun toi Joni on liian lähellä. Tai en mä tiedä. Salama, mitä sä täällä oikein teet? On nyt ihan. Oo. Beautiful. It's beautiful. So beautiful. Se on sinä. Se on sinä. Ja mä vai toi? No ei. Ei sulla näin iso oo, et se voi olla se. Älä sä... Joku trollaa oikeesti. Se vaan laittaa kanoja tänne. XD. Okei, ehkä mä kuitenkin heitän tästä näin kaiken pois. Mitä joku oikein tekee täällä? Joku laittaa... Oikeesti kuka täällä on? Kuka se mitä? Se tuhoo tätä! Joku tuhoo mun juttua! Mä tuun... Katso se. Kato nyt! Joku tuhoo ton tyypin juttua. Oota! Mä voin yrittää. Oi vittu! Miks aina mun jutut tuhotaan, saatana? Mä en rakenna mitään hienoa. Hei! Se on tossa! Hei, se on tossa se tuhoja. Hei! Nyt tuo tätä mun juttua! Mulla on semmonen häkki, että mä näen noi näkymättömät. No, nää. Kuka se on? En mä tiiä! No, sä... Se on täällä hitri... Pallivuori kuulemma. Se on... Annikaa se, kusi. Kik. Palli. Pää. Ota! No, älä nyt
Et ois kikannu vielä, mä oisin saanu sen niinku otettu kiinni. Hei, se rikkoota mun jutu oikeesti! No kuka se on? Nyt loppu! Onks se Latova? Ei. Lexon. TP. Joo, Lexone, se on Lexone. Okei, okay. Bän, nopeesti. Älä vielä. Kysytään, et miks. No, tehdäänks vielä uusi? Kuka täs nyt rikko, onks se Lexone täs mun nyt? Se on Lexone. Ai, no voi kiva, mä en rakenna enää. Fuck that. Hei, joo, mutta mun pitää siis lähtee. Meinaaks mä jättää tässä servu auki? No jätät servun päällä. Joo, tehkää jotain ihme juttua. Joo, mut siis... Se jos nyt moro tästä mun osalta. Siis sitä bännää tää. Tätty. Kikita. Joo, vaikka. Vai. No juu, mä en jaksa rakentaa mitään. Kun se näköjään tuhotaan aina heti. Done. On hienoa. No niin, ei tarvi bänniä. Se lopetti. Nyt tää on niin lakaava, että on se kaikki laitet, se laittaa kaikki nää possut ja kaikki. Voiko se tehdä kill all? Hä? Voiko se laittaa kill all? Ei. Miks et? Eiks kill all? Tappaa nää kaikki eläimet ja nämä. No niin. Kiitos. Lakainen. Appa! Beautiful. What? Joku taas. Kuka se on? Onko se viekille? Se laittaa kanoja taas. Mi? Tai joku taas. Oot se sinne? Lexone se ei oo tällä kertaa. Nyt se on sitten pallivuori. Vai? Ei oo pallivuori on täällä näin kyllä. Mut onko sitten se voi olla se... Se on maassa kyllä. No, ihan sama nyt. Rakennetaan jotain. Hei, Pertti. Laitaks yhdestä rakentaa jotain? Vaikka. No, jetsä. Mitä tehdään? En minä tiedä. Voi ihan sama. Meni ideoista. Aina tuhotaan mun oma. Surullista. Okei, okay, mistä me rakennetaan ja mitä? Minä en tiedä. Se on hieno! Yes. I like that. Joo, okei. Okay. I like the way you think. Mulla on this. Iso! Kattokaa sen majesteetillista kultaisuutta. Okei, okay, joo. No he. It needed diamond. Mikä tämä? Do I this this? Hei! Tehdään semmonen iso tota... teksti, et kiitos 80 tilaajasta. Like... Tehdään kultaa toi seinä siihen. Okei. Okay. Tänne näin. Minun pitää ottaa kulta täältä. Missä se on edes? Tänne. Uskuda. Sata kielikuorma tekee. Sitä kylttiä jo. Tää tekee. Tai jotain. Aika niin sanon setti. Joni. Hä? Sata kielikuorma tekee sitä 80 kylttiä. No me tehdään hienompi! Koska siinä on penis. Onks täällä word editia? Ei. No, täällä on. Miten sen äskeisessä servus oli? En mä tiedä. Se vaan lehtää. You lie to me. Tää ei toimi. Oh god.
Jolo. Jolo. Jolos mä en. Käyttää tätä, niin mä suunnittelen sitä tekstiä. Joo. Oota, mä laitan Skypemu täällä häiritse. Varmaan Ballivuori, ehkä. Vois kuvitella, jos ei ole Lexon. God damn. Hei! Mitä? Mitä? Dickhead. Häh? Outo. Siis toi Sephiral joutuu nyt tota... Siis se ei pääse tähän servuun jostain syystä. Jännä. Miks toi kirjoittaa englanniksi? Miksi ihmiset rupee puhua englantia? Yes, sitä on selvulla nyt. Oh, kaata leviä. Miks toi herjää nyt tosta Lexonista koko ajan? No. Olen pro rakentamaan. Totta kai me rakennan kultaa, koska Skydos Minecraft. Anteeksi kiinnostus, mut se on paras. A mitä? Ei mitään. Mä puhun joskus itsekseni, kun mä kuvaan. Eikö se oo ihan ymmärrettävää? Mm-mm. Ei ole. Se on ihan outo. Anteeksi. Kukaan ei puhu yksi. Ees puhu toisille ihmisille. Se on outo. Ai kukaan ei edes puhu toisille ihmisille. Okay. Niin. Ihmisiä ei ole luotu kommunikoimaan. Me pitäis olla vaan hiljaa ja tyytyä elämään. Oho, kanoi oli paljon. Sitten vaan kilo on. Ne kaikki kuolla. Kaikki kannasit kuolevat pois. Niin mä tapoin kaikki kanat. Aijaa. Jei, tää alkaa tää seinä olla kohta valmis. Jei. Ai, miksi ei tää voi puhua 10 sekuntia? Miksi on semmonen väli tyhmä? En tiedä. Mun mielestä ihan tyhmä. Kuka ei puhu 10 sekuntia, jos ne puhuu jollekin muulle ihmiselle? Lexonesta puhuu nyt kovasti herjaa tuo NCP. Ah, tipun. Millä sä kirjoitat sen sitten? Aa. Mobitte spavnaa. Ootas, koitetaan nyt pystyks tänne spawnaa kanavia. Tai mitään. Haluan kokeilla. Juu, ei pysty spawnaa... Spawnata squidi. Ai, squidin pystyy spawnaa. Tai! Miks sä tapaat sen? Koska... Pistää squidit tohon moi. Selvä.
Hei, mä muuten tiedän, mitä meidän rakennelma kuuluu. Squideja sinne tota katolle hiihtelee. Joo, hyvä idea. Joo. Vai nice. Sitten me kyllä rakennetaan ne. Ei me tepakkoita. Mitähän me teemme? Yes! It's finally done! Jei. Eikä se ihan valmis vielä ole. Nyt on lagittanut jo kaikki katoo. Joo. Hei, kirjoitetaan endstone. Ei, se on liian väärävärinen. Kirjoitetaan... Keltä se vastaväri on? Mä en muu. Onks sillä? On se. Ei oo vihreä kuin oranssi. Ei oo oranssikaan kuin... Liila! Onko? On. Eiks tiltä sekoiteta? Purple, on. Joo, se on. Teille liilalla. Googletti. Googletitko se? En. Mistä sä katsoit se? Tuo kirjoitustaito. Hei. Tee se tekstiä, niin mä koristelen sitä. Oi ei. Mitä mä kirjoitan siihen? Kiitos 80 tilaajaa. Lava. Otas. Kuinka iso ne kirjaimet on? Jos sä rakenna niin isoja kuin tarvit, niin mä pidennän tätä sitten. Siis kuinka... Mä en tiedä kuinka iso mä tarvin, se riippuu kuinka haluaa, kuinka iso. No semmonen keskiverto. Mä vedän jotenkin keskellä. Jää lopu. Kai toi on helppo. Tänno. Suurimmaksi osaksi on ollut derpposta tää koko spessu. Ja anteeksi tilaajat siitä, kun ei tullut sitä... Näyttääkö toi koolta? Mä en tiedä. Näyttää. Yhtä koolta kuin sun peni... Ei ku. Yes. Se näyttää yhtä kookkaalta kuin sun peniksestä. Tää on siis aika pieni. Sitä pitää suurentaa. Niin. Mä oon kohta yksi juonut 1,5 litraa kokista nää. Niin vähän. Niin vähän, joo. Ei oo paljon enemmän. Onko? Kiitos. On siinä 2 itse. Oh. Kiitos. Hei, ei noin lähekkä. Ei noin lähekkä. Siinä pitää olla koristeluvaraa. Goddammit. Anteeksi, siis, en ole. Toinen olisi voinut jättää niinku ensimmäiseksi siitä. No. Teen sen tuo. Pitääkö iin päälle tulla se pilkku? Vai jätetäänkö sua ei, noin? Ei, ihan noin vaan. Laitanko mä 2 blokkia väliin vai kuinka paljon? Onko no? Kolme. Mikä tulee sitten? Kiitee. Joo, johonkin tähän. Kiinni. Tää ei oo kaunis. Joo, rakenna vaan. Mä en pysty. Apu. Mä en osaa tehdä oota, voi vitsi. Miten oo tehdä, mä en osaa. Just näin. Miten se tehdään, goddammit? Miten sä oo, koska mä en osaa. Mä osaanko, katsotaan. Hei. Se tulee semmonen ihme timmantin muoto. Vähän suoraan. Ai jos näin. Oho. Oje, niin. Se ei tunnu ihan tasaisesti. Tähän pitäisi tulla vielä yksi lisää. Mihin? Tähän. Muuten se on niinku... Jep. Aina. Palkoista. Aina. Always. Home. Mitä?
joku osaa kirjoittaa. Eiku, kato. Ei, no, ei mitään. Ei, ei, ei. Kato nyt, se on hienoa. Kato, kato. Eiku. Tää on vähän jännä. Tapa kaikki. Jos ihmisellä lataa. Ei. Näyttää hienolta. Kyllä. Ästäviä. S tulee jotenkin. Miten S tulee? Ei, liian kulmikas minun makuuni. Tiisi jo oma. Noi. Sitten täältä näin. Se on jännän näköinen S. Eiku, sitä pitää laittaa vielä yksi alemmas. Eiku, ei pidä, eiku mennä siihen. Okay. Mennä S. Näyttää nyt. Näin. Ok. It's so damn good. Eikö se pysty vaan TP:ttää kaikki itse siihen? Mm-mm. Eikö se toimi TPO? Mitä tässä lukee? Mikä toi on? Botil... Botil... Aaaa... 10, eiku huutomerkki, 0. Eiku mikä toi on? Oi. Da F. Tää on hieno. Mikä tää lagittaa? Houkaa. Tää keskellä lagittaa joku. Mhm. Täällä oli pikkasen eläimiä taas. Varmaan. Kuka tää trollaa? En tiedä. Voiko se tappaa kaikki eläimet? Vai tapoiko se? Joo, mä killan lasin just. No, mulla on kiviä. Mä oon pois täältä. Mä oonkin vyöhykkeellä. Voiko se teipettää mut sinne, koska mulla lagittaa tässä niin paljon? Aha. Pääsee sinne. Okei, eli siis Frapsi oli lopettanut kuvaamisen jonkun aikaa sitten. What the fuck? Botilaajaa. Noniin. Miks tää lagittaa? Onks se toiset? Onks se toinen? 80 tilaajaa! Mitä? Ai jaa, se sytytettiin tuo. Hieno. Potilaa! Niinku. 80 tilaajaa! Ei, 80 tilaa. Jaa. Onnea! Okei joo, joo. Jännä äännä. Jollakin on hauskaa, joka on varmaan Lexone. Koska mennään sitä tää missä. Oi voi. Noniin, okei. Okay. Eli 9.5-10. Tässä ehdottomasti 0/10 tää meidän. Yes. Niin. Meidän kiitokset sai 5/10. Sitten toi natsipenis tuolla saa 10/10 ehdottomasti. Tämä ei koskaan valmistunut. Tää saa 9/10. Sitten toi... Mikä tää on? Mikä tää on? Missä mikä? Suoraan sanottuna. Mikä missä? Oota, mä TP sut. I'm confused. Kato, toi tossa. The fuck is this? Tämä. Mikä tää on? Hei, hei! Joku surkasti mun peniksen. Se on aikaisemmin korkea. Ai ihan oikeassa elämässä. Joo, totta kai. Joku ei vedellyt tarpeeksi kovaa. Oot sä nähnyt tää ylhäällä leijuan täällä?
Ohohoho, onpa se iso. Täs lukee... Palmivuori-ero. No tottakai se on ton muotoinen. Kiitos. Nyt minä tunnen itseni isoksi. Ai jaa. Ah. Mulla on iso. Ai. Joo, tehdään tän. Ainakin tämä. Tää saa 11/1. Mikä? Se lento juttu. Ko. Vai mikä? Siis tää Pallivuori Airlines saa 100/5. Joku heitti tähän. Eli. Yritetään 100 tilaajassa uudestaan, jos vaikka meni spessujen pitäminen. Joskus vähän on parempi. Eiku jaa, täällä joku vielä rakentaa. Ai ja sekin tekee tollasta. Mikä toi on? Lexone on se, joka trollaa. Mä en oo nähny sitä missään. Ihan samaa. Mä tuun kohta! Hei hei hei, kukas täällä? Lexone rikkoo taas tota varmaan. No. No niin, mä kikkasin sen nyt. Aika hyvä. Kuka kikkasit? Hei, hei. Tuli takas. Mä tiedän. Aloitti taas heti. Ihania lehmiä! Joo, heti se lähti, se oli se. Nyt ihan tää varmistuu. Tuolla jotin sen sitä, niin sitä kun se katos. Se oli näkymättömän. Onko täällä näin ketään? Oota. Kyllä. Eli, Yahoo vielä jaksaa vääntää, mutta antaa kyllä Pallivuori Airlines on niin siisti, että mä menen tänne sisälle. It's the coolest. Coolest thing in the world. Aina. Pallivuori Airlines. Okei. Okay. Se oli siistiä. Hyvin erittäin. Yes. Salama teleportit jutus aloita. Mitä toi Lost Chan tekee? Kun se rakentaa tuolla. Mitä se rakentaa? No niin, sota kuolee. Sky Kill, mitä? No. Mitä tää Lost Chan tekee? Mä tuun suhu. Katsotaan nytte.
Aidas Minecraft! No joo. Kill. Oota, mun saattaa tila loppua kyllä kesken. No on tässä vielä vähän. Hieno maailma. Se voi... No ei se voi olla kukaan. Ei se voi olla kukaan. Mitä? No ei Yahoo Graffa. Vai griefaaks sä, Pertipoika? Ai minä? Niin. Mä griefaan mitään. Mä vaan trollaan ihmisiä, heitän ihmisiä päin näkymättömyyspositioon. En oo muuta tee. Loppu jo, nytteen. Selvä. Hani, okei, okay, eli... Juhannuksen kunniaksi nyt päätin pitää 80 tilaajan spesiaalin kuitenkin. Oh, ihana. Ei... Pollivuori Airlines, siinä on hyvä lopettaa. Yes. Ani. Wei. Wei. Weeeee, mä kuolen! Noin. Se oli hieno, eeppisen hieno spesiaali. Nöi, joku grieffas tän! Ei! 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 Joku grieffas mun eeppisen. Kuka on Sallakulta? Se on ton tota survivion miehen kaveri. Ei. Moi on survivion mies. Okei, okay, eli... mikä lady. No joo, okei, okay, anteeksi. Eli... Mut hei nyt! Joni kiittää ja kuittaa. Laitan kuolinpaikkaani verta. Ai mun jalat! Okay. No niin. Valo, tule tänne kanssani. No okei, okay, eli näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Kiitos. Aa! Joo! Hei, fly speedil voi laittaa walking speedi. Juu. Hei, kattokaa! Mulla ei oo mitään potioneita mitään. Ähä. Mulla ei oo potioneita mitään, mä vaan juokse. Missä sä juokset näissä? Täällä maassa. Joo! Fly speedi on kiva. Joo. No niin. Magic boobs. Okei. Okay.
Joo. Pommeja. Kiitos kun katsoitte. Oikein paljon kiitoksia 80 tilaajasta. Ja hyvää juhannusta. Hei hei. We'll be right back.